Puunoksalla kiipeilevä pikkupanda on luonnossa hyvin harvinainen näky. Pikkupanda elää vuoristometsissä Nepalin, Bhutanin, Myanmarin ja eteläisimmän Kiinan alueella. Voimallinen metsätalous, metsäalueiden sirpaloituminen sekä maanviljelyn leviäminen uhkaa tätä viehättävää petoeläintä. Ähtärin eläinpuistoon muutti kesän aikana 2 pikkupandaa, jotka ovat osa eläintarhojen kansainvälistä suojeluprojektia. Pikkupandat on saapunut Ähtäriin Belfastin eläintarhasta Irlannista ja Oppel Zoo eläintarhasta Saksasta. Tässä asustaa 2 naarasta poikkeuksellisesti. Ne on eri aikana tullut todellakin ja niillä on nyt totutusvaihe vielä menossa ja ovat nyt jo tottuneet hyvinkin sopeutuneet keskenään asustelemaan. Miten 2 naarasta yleensä pärjää samassa aitauksessa? Ne pärjää hyvin. Näyttää olevan, että panda, vaikka se on yksin eläjä luonnossa, niin siitä huolimatta on erittäinkin monessakin eläintarhassa useitakin yksilöitä, jopa naaraita ja jopa uroksia naaraita keskenään. Uhanalainen pikkupanda lisääntyy tarhaoloissa menestyksellisesti. Suojelukoordinaattorin valvoma eläintarhakanta on viime vuosina vahvistunut erittäin hyvin. Ähtärin eläinpuiston naaraspandat saavat seuraansa uroksen 2 vuoden sisään. Pikkupanda on merkittävä osa eläinpuiston kehityssuunnitelmaa, jonka keskeisenä osana pohjoisen havumetsävyöhykkeen eläinten lisäksi ovat Aasian kylmään ilmastoon sopeutuneet lajit. Miksi Ähtärin eläinpuistossa on toivottu tänne pikkupandaa? No itse asiassa kyllä se tämän suuren ajatuksen Aasia-alueen perustamisvaiheessa silloin, kun sitä alettiin suunnittelemaan, niin on ilman muuta yksi osa sitä on tietysti pikkupanda ja ehdottomasti pikkupanda on sympaattisimpia, ehkä minun mielestäni sympaattisin ja hellyttävin eläin, joka tietysti ei ole se pääkriteeri, vaan nimenomaan sen pikkupandan kannan vahvistaminen ja sen ylläpito eläintarhoissa ja saada yhä vahvempi kanta säilymään. Noin 250 nälkäisen suun lisäksi myös pikkupandojen ateriat valmistetaan eläinpuiston rehukeittiössä. Pikkupandojen ruokalistalla on tänään banaania, omenaa, päärynää ja bambunlehviä. Myös pellettimäinen kuivaruoka maistuu pandoille, samoin kuin tummanvihreä kuitupitoinen ravintolisä, joka on suunniteltu pikkupandan tyyppiselle paljon kasvisravintoa syövälle petoeläimelle. Kun saat uuden eläimen tänne ruokittavien suiden joukkoon, niin minkälaista valmistautumista se edellyttää? No ensin yleensä me saadaan ruokintaohjeita ja suosituksia siitä, mitä se on siellä edellisessä paikassa syönyt. Ja sitten me tutkitaan noin yleisesti internetistä ja muualla, etsitään tietoa siitä, että mitä niille syötetään, mitä niiden ravintoon kuuluu. Ja sitten tietysti sovelletaan niitä tähän paikallisiin oloihin, että ei me esimerkiksi pandaa varten mangoa tilata tukusta, vaan me yritetään saada sen ravintoon semmoista, mitä meillä on täällä helposti saatavilla. Pikkupandan tieteellinen nimi merkitsee kirjaimellisesti liekinväristä kissaa. Pikkupanda ei kuitenkaan ole laisinkaan kissaeläin, vaan muodostaa täysin oman petoeläimiin lukeutuvan lahkon ja suvun ollen sukunsa ainoa laji. Pikkupandan luonnonkanta arvioidaan noin 10 000 yksilöksi. Miten pikkupandat ovat sopeutuneet elämään Ähtärissä? Hyvin ovat sopeutuneet, että kun tämä ensimmäinen tuli yksin kesäkuussa ja toinen vasta myöhemmin, niin yksinäinen kaveri oli alkuun arka, väisteli hoitajia, piiloutui vähän tuonne puuhun, mutta kun kaveri tuli, niin molemmat ovat rohkaistuneet ja ottavat kontakteja. Syötämme jonkun verran kädestä, koska on myös hyvä hoitotoimenpiteiden kannalta, että nämä tottuu. Ja koska ei ole mistään suurpedosta kyse, niin siinä ei tule semmoisia riskejä sitten. Nyt Ähtärin maisema on saanut hienon lumivaipan. Tuotteko tämä yllätyksen pikkupandoille? Voi olla, että pikkusen yllätyksen. Tuottihan se hoitajillekin, sitä tuli niin paljon kerralla. Hyvin näyttävät pärjäilevän lumen kanssa. Polkuja siellä tehdään, että ei tarvitse kahlata kuitenkaan, mutta saattaa olla, että he liukuvat pulkkamäkiä silloin, kun ei ole katsomassa. Tuo on siis leikkisä eläin tuo pikkupanda? Juu, kyllä. Ja kaikista eläimistä se leikkisä puolensa löytyy.
Ja ne on tosiaan niin fiksuja, että ei ne umpihankeen kahlaa, vaan tekevät omia reittejä. Kyllähän se säästää energiaa ja säästää vähän lämpötaloudessakin sitten, kun ei tarvitse putsailla turkista lunta.